Oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa kriisirahoitusinfoyrityksille webinaariin. Minä olen Mirella Mellanmaa Business Tampereen viestinnästä ja toimin tässä webinaarissa teknisenä moderaattorina. Lisäksi meillä on chat-moderaattorina Business Tampereen viestinnästä Leena Mäkisuominen, joka poimii chatista esille nousseita kysymyksiä aina jokaisen puheenvuoron lopuksi. Ja avaussanat meille tänään tulee esittämään Business Tampereelta Niina Immonen. Oikein hyvää aamupäivää omasta puolestani. Minä olen Niina Immonen ja toimin yrityskehityksestä vastaavana johtajana Business Tampereessa. Haluaisin toivottaa teidät kaikki webinaarin osallistujat lämpimästi tervetulleeksi mukaan. Tämä meidän yrityksille suunnattu kriisirahoitusinfo järjestetään yhteistyössä Business Tampereen, Pirkanmaan ELY-keskuksen, Business Finlandin, Pirkanmaan yrittäjän ja Tampereen kauppakamarin kanssa. Meitä osallistujia tässä webinaarissa on mukana reilusti yli 200 henkeä ja lisäksi YouTube-kanavan kautta on mahdollisuus sitten osallistua mukaan. Webinaarin aikana osallistujien mikrofonit pidetään suljettuina, mutta kysymyksiä ja kommentteja voitte tosiaan lähettää chat-kanavan kautta. Kysymyksiä on vastaanotettu myös webinaari-ilmoittautumisten yhteydessä. Webinaarin aikana vastaamme osaan kysymyksistä ja loppuihin kysymyksiin kokoamme vastaukset sitten Business Tampereen verkkosivuille. Meidän webinaari etenee niin, että ensimmäisenä puheenvuoron saa Tampereen kauppakamarin toimitusjohtaja Antti Eskelinen. Antin jälkeen jatkaa aluejohtaja Juha Ketola Finnverasta. Juhan jälkeen puheenvuoro siirtyy Team Finlandin kasvu- ja kansainvälistymiskoordinaattorille Jukka Kohoselle Pirkanmaan ELY-keskuksesta. Ja Jukan jälkeen puheenvuoron ottaa Business Finlandin Pirkanmaan alue vastaava Sini Kahilaniemi. Webinaarin päättää Pirkanmaan yrittäjien toimitusjohtaja Pasi Mäkisen puheenvuoro. Haluan toivottaa kaikille oikein hyvää webinaaria. Puolestani kaikille ja tervetuloa mukaan tähän webinaariin. Laitetaan esitys liikkeelle. Eli kauppakamariryhmä teki viime viikon maanantaina ja tiistaina pikakyselyn, johon vastasi yli 4000 suomalaista yrittäjää ja yrityksen edustajaa. Ja Pirkanmaalta me saatiin todella kattava vastaajamäärä, eli 516 vastaajaa vastasi tähän kyselyyn. Sen lisäksi me saatiin yli 250 avointa vastausta, eli tilanne koettiin yrityksissä erittäin tärkeäksi. Saanko slaidia eteenpäin? Tässä näette vastaajajoukon jakauman eri toimialoittain. Ja Tampereella tietysti korostuu kaupunkina, isona kaupunkina palvelut, mutta ennen kaikkea Pirkanmaan elinkeinoelämän syömähammas, eli teollisuus ja nimenomaan vientiteollisuus. Seuraava slaidi. Tässä näette yritysten henkilömääräjakaumaa. Tämä vastaa hyvin pirkanmaalaista elinkeinorakennetta kokoluokkien osalta. Eli painottuu pieniin yrityksiin, mikroyrityksiin, keskisuuriin yrityksiin. Ja kuitenkin isommatkin yritykset on tähän vastannut. Eli tämän kattavuus on hyvä. Tästä me saadaan hyvä tieto esille. Kiitos, seuraava. Liikevaihdon osalta sama juttu. Eli vastaajajoukko kuvaa hyvin pirkanmaalaista elinkeinorakennetta. Ja niin kuin sitten noista viimeisessä slaidissa sitten olevissa vastauksissa, niin kyllähän tämä ensisijaisesti tämä hätä, yritysten hätä on nimenomaan tuo mikro- ja pk-yrityksissä.
Seuraava kiitos. Yksiselitteinen vastaus. Onko tai tuleeko koronavirus vaikuttamaan yrityksen toimintaan? Niin kyllä yrityksissä silloin maanantaina, tiistaina, kun tähän vastattiin, niin edellisen viikon torstainahan tuli nämä ensimmäiset valtion toimet, niin nähtiin, että tällä tulee olemaan todella suuri vaikutus. Kiitos. Seuraava. Siinä vaiheessa ei vielä ollut sitä näköpiirissä valtaosalla yrityksissä, että tämä tulisi vaikuttaa ainoastaan silloin 20% totesi, että tällä on jo isoja vaikutuksia liikevaihtoon. Eli siinä 3-4 päivässä yritykset näki sen, että tämä tulee todella iskeen määrättyihin palvelualan, ravintolaan, tapahtuma-alan, etc. yrityksiin hyvin nopeasti. Seuraava kiitos. Me haluttiin rajata tämä kysely tällainen, että kysytään, mitä tämä vaikuttaa seuraavan 2 kuukauden aikana, koska se on semmoinen aikajänne, johon yritykset vielä voi vastata ja miettiä sitä tulevaisuutta. Mehän tullaan uudistamaan tämä kysely ensi maanantaina ja tiistaina, me saadaan seurantatietoa tähän. Mutta onhan tämä aika kova, että silloinkin jo yritykset näki, että tästä tulee todella vakava tilanne. Kiitos. Seuraava. Siinä vaiheessa oli tieto, että joka 4. yritys on joko kutsunut YT-neuvottelut tai antaneet lomautusvaroituksen. Tämähän tulee tarkoittaa niin kuin jo noilla ilmoituksilla niin kuin todella mittavaa YT-tilannetta meille tänne alueelle. Eilen oli T-neuvottelukunta koolla ja siellä oli sillain, että 13. päivä maaliskuuta 4 yritystä oli antanut neuvottelumenettelyn YT-varoituksen, niin nyt sitten niitä on moninkertainen määrä tällä hetkellä. Mä luulen, että asiantuntijat siellä paikalla palaa tähän asiaan vielä. Mut seuraava kiitos. Edelleen tämä, että kuinka moni silloin viime maanantaina tiistaina sanotaan koskevan, niin on mielenkiintoista katsoa, mitä on yritysten tilanne ensi maanantaina tiistaina, kun me tehdään tämä uusinta kysely. Mä pelkään pahoin, että nämä palkit on vähän toisessa järjestyksessä ensi viikon alussa. Seuraava, kiitos. Edelleen tästä konkurssiriskistä, niin se on tämä isku, joka on tullut, se on tullut niin voimakkaana yrityksiin, että se nähtiin jo silloin, että tällä tulee olemaan isoja vaikutuksia. Kun liikevaihto pysähtyy kuin seinään, niin silloin pienellä mikro- tai pk-yrityksellä on aika vähän puskureita ottaa tämmöistä vastaan. Seuraava kiitos. No, tässä on niitä avoimia vastauksia kerättynä, mitä yritykset sanoi silloin meille. Ja positiivistahan tässä tilanteessa nyt on se, että valtiovalta on lähtenyt kohtuullisen hyvin liikkeelle tässä tilanteessa luomaan positiivista virettä tähän. Eli tämä niin sanottu 10 miljardin paketti, joka oli ekana 5 miljardia ja sitten loppujen lopuksi 10 miljardia, on hyvä alku. Finnvera takaa, pankit jakaa. Siinä on hyvä asia, että se järjestelmä on laitettu kuntoon ja sen lisäksi pankkien vakavaraisuussäädöksiä on helpotettu. Eli pankit pystyy reagoimaan tähän asiaan.
Kuriositeettina voi tähän todeta se, että viime viikolta meidän kaupanvaliokunnan kokouksessa tuli esille muutama ihan nopea faktaluku siitä, että jos ruoan myynti on noin plus 80%, niin vastaavasti tekstiilien myynti on miinus 80%. Asiakasmäärät on vähentynyt 50%, keskiostos on kasvanut, kiitos ruoan hamstrauksen. Käyttötavarapuoli oli semmoisen miinus 30%. Eli täällä on ollut nopeita vaikutuksia myös tuohon meidän kauppaankin. Positiivista on se, että YT-menettelyä helpotettiin nyt jo, mutta varsinainen pihvi on se, että ainoastaan se Business Finlandin 150 miljoonan euron paketti on suoraa tukea. Sekin on hyvä asia, kiitos siitä. Mun mielestä nämä meidän valtiolliset toimijat on toiminut hyvin tässä tilanteessa. Mutta se varsinainen asia on se, että millä tavalla me pystytään estämään yritysten kaatuminen, konkurssiin meno, likviditeettiongelmien, kassakriisin takia. Eli palkkatuki, koulutustuki, vastaavan tyyppiset suorat tuet yrityksille olisi nyt erittäin tärkeitä. Mä päätän tähän oman esitykseni ja vastailen kysymyksiin, jos niitä tulee. Kiitos. Kiitoksia oikein paljon, Antti Eskelinen. Ja seuraavaksi tosiaan sitten chatista meille on myös. Kiitos. Chatissa tosiaan on tullut muutamia kysymyksiä. Kiitos niistä. Ne on osoitettu Business Finlandin ja Finveron puoleen. Käsitellään niitä myöhemmin ja siellä jo Business Finlandin päästä vastaillaankin. Antti Eskeliselle sellainen kysymys, että tässä tilanteessa niin minkälaisissa asioissa Tampereen kauppakamari voi yrittäjiä auttaa ja mitkä on ne keinot ja kanavat, joilla teihin voi olla yhteydessä? Meillä toimisto auki edelleen. Nyt ensi viikosta alkaen pikkusen rajoitetaan. Meillä on ulkomaankaupan asiakirjapalvelu toiminnassa koko ajan. Me ollaan yritysten viennissä mukana. Sitä palvelua me emme tule missään tapauksessa lopettamaan. Se on yksi asia, mikä pidetään auki. Meillä valiokuntatoiminta pyörii netissä verkossa tällä hetkellä. Me käydään kaikkien valiokuntien kanssa näitä asioita läpi nyt viime ja tämän viikon aikana. Sen lisäksi me pyritään jakamaan aktiivisesti oikeaa tietoa yrityksille, sitä tietoa, mitä valtiovallan suunnalta tulee. Se on yksi tärkeä asia. Ja sitten tietysti pyrimme vaikuttamaan näillä meidän kyselyillä poliittisiin päätöksiin, jotta me saataisiin aikaiseksi semmoisia tukimuotoja, jotka todella helpottaisivat yritysten, PK-yritysten ja mikroyritysten todella vaikeita tilannetta. Kiitos. No, täällä on kysymys myös, monessa PK-firmassa kannattavuus on kilpailun YM vuoksi aika haastavaa. Siksi lainan takaisinmaksu tulee olemaan monille vaikeaa tai mahdotonta. Onko tästä jotain ajatuksia? Haluatko vastata tähän? No, tämä on se ongelmatilanne tällä hetkellä, että tämä tilannehan ei ole, jos ajatellaan, että meillä on finanssikriisi ja aikaisemmat kriisit ollut tämän meidän järjestelmän tai systeemin kriisejä. Nyt tämä kriisi tulee systeemin maailmantalouden ulkopuolelta ja aiheuttaa uudenlaisen ongelmatiikan, jossa yritysten liiketoimintaa rajoitetaan ja sitä kautta liikevaihdot tippuu. Niin kyllä tämä asia olisi mun mielestä semmoinen, että valtiovallan ja poliitikkojen pitäisi myös vastata tähän tai hoitaa tätä ongelmaa ja lähteä esimerkiksi palkkatuen kautta helpottaa yritysten tilannetta. Ennen kaikkea julkiset maksut täytyisi nollata vähäksi aikaa, ei siirtää niitä, vaan nollata ne maksut vähäksi aikaa ja katsoa vaikka kuukauden tai esimerkiksi kuukauden päästä, että mikä tämä tilanne on. Muuten meidän yritykset alkaa kaatua, se on fakta. Kiitos. Kysymyksiä tulee chattiin ja nyt
Ilmeisesti ne eivät jostain syystä näy kaikille osallistujille. Koitetaan korjata tilannetta, mutta semmoinen ohje, että koittakaa osoittaa ne kysymykset niin, että ne on kaikille panelisteille ja kaikille osallistujille. Jos siitä pystytte valitsemaan semmoisen vaihtoehdon, niin silloin niiden pitäisi näkyä sekä katsojille että panelisteille eli osallistujille. Kiitoksia. Kiitos Antti Eskelinen. Siirrytään seuraavaan puheenvuoroon. Ja kysymyksiä voi edelleen lähettää. Käsitellään niitä kunkin esityksen jälkeen. Kiitos. Kiitoksia tosiaan Antille vielä kerran. Ja seuraavaksi meillä onkin sitten vuorossa Juha Ketola. Ja Juha Ketola on Finnverasta ja hän tulee kertomaan meille ajankohtaisista ohjeista ja takausinstrumenteista sekä palveluista. Joo, kiitos ja lähdetään vaan materiaalia eteenpäin. Tervehdys kaikille. Finnvera on ollut julkisuudessa hyvinkin paljon ja isoja valtuuslisäyksiä tehty Finnveralle. Kerron niistä hieman ja kerron, mitä me ollaan tehty. Mutta mennään vain eteenpäin materiaalissa. Toistan tämän, mitä ministeri Lintilä viime viikolla, perjantaina taisi olla, sanoi, että Finnvera takaa, pankit jakaa. Eli tällä hetkellä Finnveran suorien lainojen myöntäminen on laitettu sivuraiteelle ja keskitytään tähän takaamiseen. Se jo siitä syystä, niin kuin Antti Eskelinen sanoi, nyt ei ole maailmantaloudesta alkanut kriisi, vaan sen ulkopuolelta tullut kriisi. Vaikuttaa tietysti maailmantalouteen, mutta pankeilla on mahdollista toimia rahoittajana ja vakuudet tulee yleensä siinä sitten kynnyskysymykseksi, niin siihen Finnvera tuo sen ratkaisun. Lähdetään katsomaan niitä yleisiä periaatteita ja miten me ollaan muutettu toimintatapaa ja esittelen lyhyesti muutaman eri ratkaisumallin riippuen rahoituksen tarpeen koosta. Mennään eteenpäin. Yleisistä periaatteista niin suhtaudutaan, niin kuin kaikki rahoittajat on ilmoittanut, suhtaudutaan erittäin joustavasti kaikkiin rahoitustarpeisiin, järjestelytarpeisiin ja se onkin monikymmenkertaistunut viime viikon ja tämän viikon aikana, eli näkyy tässä ensimmäisessä aallossa keskitytään hyvin paljon tekemään lyhennysvapaajärjestelyjä niin Finnveran olemassa oleviin suoriin lainoihin, kun sitten Finnvera myöntää takaajana pankkilainoihin. Ja Finnveran valtuuksien nostamisesta on puhuttu, eli meillä on merkittävästi mahdollisuus kasvattaa meidän volyymia. Koko Finnvera myöntää PK-yritykselle valtakunnallisesti vuodessa noin 1 miljardi euroa uutta rahoitusta. Meillä on tänä vuonna mahdollisuus myöntää jopa 10 miljardia euroa. Eli ne rajat ei pitäisi tulla vastaan. No jotain kriteerejä, niin kuin tuossa on ollut jo aikaisemminkin julkisuudessa ja tuossa kysymyksissäkin taisi tulla myös Business Finlandille liittyen jo, että mitkä ne kriteerit on, niin yrityksen toiminnan on pitänyt olla kannattavaa ennen tätä koronasuhdannetta. On täysin luonnollista, että toimialasta riippuen erittäin hyvässä kunnossakin olevat yritykset saattaa hyvin nopeasti ajautua siihen tilanteeseen, että likviditeettikriisi uhkaa, kassa on tyhjillä ja se on nyt meidän ykkösprioriteettina turvata yritysten maksukyky näillä rahoitusjärjestelyillä. Ollaan kuitenkin tarkkoja siitä, kysymyksissäkin taisi olla, että kuinka varmistetaan, että pankit ei tule hillopurkille. Kun Finnvera takaa uutta rahoitusta, niin me edellytään, että olemassa olevalle rahoitukselle tehdään myös lyhennysvapaajärjestelyjä ja Finnveran takaamalla rahoituksella ei makseta pois, eli konvertoida muuta olemassa olevaa rahoitusta. Eli puhutaan aidosti siitä tarvittavasta lisärahoituksesta ihan niin yrityksen operatiivisen toiminnan kulujen hoitamiseen, eikä niin, että maksetaan muita velkojia, lainanantajia pois. Mennään eteenpäin. Sitten lyhyesti toimintaohjeet yrityksille, joilla on tällä hetkellä Finnveran takaamaa lainaa pankista.
niin aina yhteys ensin omaan pankkiin. Sovitte omassa pankissa mahdolliset maksujärjestelmämuutokset, ja pankit hoitaa sitten Finveran hyväksynnän niille. Eli me ollaan avattu prosessi, erittäin virtaviivaistettu prosessi siinä, että me automaattisesti hyväksytään kaikki enintään 6 kuukauden lyhennysvapaajärjestelyt, missä me ollaan takaajana, takaajan roolista. Ja muutenkin on virtaviivaistettu prosesseja. Tiedän, että pankeissakin on jo ruuhkautunut, mutta pitää muistaa, että Finverassa on reilu 100 henkilöä, työskentelee PK-yritysten rahoitusten kanssa, ja jos me verrataan pankkien vastaavia resursseja, niin ne on todennäköisesti monikymmenkertaiset. Jos taas on lainaa, vanhaa lainaa Finverasta, joko yrityksellä tai yrittäjällä itsellä voi olla myös, niin kaikista paras on asioida meidän tuolla sähköisessä asioinnissa. Meidän asiantuntijat on kiinni hyvin pitkälle tässä, että saadaan tehtyä näitä muutoksia, saadaan uutta rahoitusta, ja mitä enemmän meidän asiantuntijat on puhelimessa yritysten kanssa, niin hidastaa meidän prosesseja. Vaikka ollaan hankittu lisäresursseja ja lisärekrytoinnit on käynnissä, tehdään kaikkemme. Ja lyhennysvapaan aikanahan yritys maksaa ainoastaan korot ja kulut. No sitten mennään tilanteeseen, mikä alkaa nyt näkymään myös meille hakemusruuhkana. Rahoituksen kysyntä on 3-4-kertaistunut tällä hetkellä tästä koronatilanteesta johtuen, ja siihen meillä on ennestään pari toimivaa ratkaisua, ja on tuotu nyt ihan uusi ratkaisu myös sitten siihen rinnalle, ja mennään eteenpäin materiaalissa. Käyn nämä lyhyesti läpi muutenkin, mutta Finveran alkutakaus on ollut jo jonkin aikaa toiminnassa, eli Finveralla on puitesopimus kaikkien yritysrahoitusta tekevien pankkien kanssa, pääsääntöisesti näin muutama pankki puuttuu siitä. Eli meillä on sähköiset prosessit niin, että yritys asioi ainoastaan omassa pankissa, ja pankki hakee niin alkutakauksen kuin PK-takauksenkin sen yrityksen puolesta Finverasta. Ja tällä hetkellä pystytään vastaamaan tähän palvelulupauksien yhä, eli 3 työpäivän aikana. Eilinen tilanne oli, että samana päivänä ei ihan ehditä kaikkia, mutta 2-3 päivän sisällä saadaan meiltä päätös. Ja näissä on Finveran 80-prosenttinen takaus, ja PK-takauksessa emme ota mitään vakuutta yritykseltä. Aivan uutena on tuotu nyt sitten tällä viikolla maanantaina lanseerattiin, ja prosesseja hiotaan ja sovitaan vielä pankkien kanssa, eli hieman suurempi 150 000 lainasta aina 1 000 000 lainaan asti, ja menen siitä hieman läpi. Ja jos yrityksen tarpeet, kriteerit, kun käyn näitä läpi, ei nämä 3 ensimmäistä sovellu, niin silloin tehdään sitten suora hakemus Finveraan, mutta nämä 3 ensimmäistä on se, joissa me pystytään toimimaan kaikista nopeammin ja yritys saa sen ratkaisun sitten rahoitukseensa hyvinkin ripeästi verrattuna tähän, että ryhdymme räätälöimään rahoituksia. Siinäkin pyritään tietysti hyvinkin nopeasti toimimaan. Mennään eteenpäin vaan. Eli alkutakaus pähkinän kuoressa. Yritykselle, joka on perustettu alle 3 vuotta sitten, Finveran takausosuus, ja enintään 80%, yleensä tällä hetkellä 80%, ja enintään 100 000 euron velkakirjaluotolle. Me ei edellytetä yrityksestä mitään omaa rahoitusosuutta, ja laina-aikakin voi olla jopa 10 vuotta. Hinnoittelu näkyy tuossa, takausprovisio 3 euroa vuositasolla siitä Finveran takauksesta ja toimitusmaksu. Ainut kriteeri on tässä, että yrityksen ja vastuuhenkilöiden luottotiedot pitää olla kunnossa. Ja tietysti pankki tekee sen oman arvion, että on rahoituskelpoinen. Mennään PK-takaukseen. PK-takaus hieman isompi euromäärä, eli aina 150 000 euron luottoon asti, aina Finveran 80% takaus. On tehty muutos nyt tästä koronatilanteesta johtuen, että käy myös tähän kassa käyttöpääomatarpeeseen. Normaaliolosuhteissa tämä oli kohdistettu ainoastaan kasvuyrityksille, mutta nyt tämä on avattu kaikille.
ja ehtoja näkyy tuossa, niin hinnoittelussa. Tässä on porrastettu hinnoittelu yrityksen reittauksen mukaisesti. Ja Finnvera ei ota tässä mitään vakuuksia, eli yritykselle, yrittäjälle täysin vakuudeton. Se jää pankin ja yrityksen väliseksi keskusteluksi, otetaanko sille pankin riskiosuudelle 20% jotain vakuuksia. Nämä on ollut meillä toiminnassa PK-takaus viime vuoden syyskuusta asti, ja näkyy, että nyt varsinkin tämä on tähän koronatarpeeseen ollut oiva täsmälääke. Myöntäminen on moninkertaistunut viime viikon aikana. Sitten kaikista uusin, eli niin sanottu Finnveran Fast Track-takaus. Noudatetaan hyvin pitkälle tuota PK-takauksen ehtomaailmaa niin, että yritys sopii, neuvottelee jälleen pankissa ensiksi rahoitusratkaisun enintään 1 000 000 euron velkakirjaluotolle, laina-aika enintään 5 vuotta, lyhennysvapaata voi olla jopa 2 vuotta, kun kellään ei ole aavistustakaan, kauanko tämä koronasuhdanne kestää ja kuinka kauan se vaikuttaa. Mutta pitää olla lyhenevä maksuohjelma, eli ei voi olla niin, että maksetaan 5 vuoden kuluttua pois. Toki mahdollistaa tuo lyhennysvapaa niin, että voi olla niin sanottu 1 tai 2 bullet-laina. Ja tämä nimenomaan ei käy mihinkään muuhun rahoitustarpeeseen kuin tähän koronasuhdanteen käyttöpääomatarpeeseen. Ollaan tarkkoja myös, että ei makseta tällä luotolla pois muita lainoja, pankkilainoja, ja pankin pitää myöntää ja Finnvera myöntää omille mahdollisille vastuille myös lyhennysvapaita tässä samassa yhteydessä. Finnveran takaus, aina 80%, me emme ota mitään uutta vakuutta yrityksiltä, ja hinnoittelu näkyy tuossa, eli 2,5% Finnveran takauksen määrästä, ja toimitusmaksu kiinteä 400 euroa. Tuossa lukee noin 400 euroa, koska hinnoitellaan aina prosenttikohtaisesti. Eli voi olla jopa 401 euroa, mutta. Ja mennään eteenpäin. Tässä, niin kuin kaikessa, me kehotetaan, että yritys sopii ensiksi pankin kanssa, ja tässä Fast Track-prosessissa ollaan linjattu niin, että näitä hakemuksia ei edes käsitellä ennen kuin on pankista saatu dokumentaatio. Eli yritys sopii oman pankkinsa kanssa, ja pankki tarkistaa, että nuo vähäiset Fast Track-kriteerit täyttyvät, eli tehdään lyhennysvapaita muille lainoille, ja toiminta on ollut kannattavaa. Sen jälkeen yritys tekee meidän sähköisessä asioinnissa tunnistautumalla pankkitunnuksilla sen varsinaisen hakemuksen, jossa mainitsee Fast Track. Ja silloin me pyydetään pankista ne pankin luottopäätöstiedot, ellei ne ole jo yrityksellä ja yritys toimittaa, ne todennäköisesti pankista pyydetään ja tehdään saman tien takauspäätös. Ja nimenomaan käsitellään nämä silloin, kun tuo koko paketti on kasassa. Ja se, mitä tuossa valtiovalta on lisännyt Finnveran riskinottokykyä paitsi nostamalla, niin tuon 10 miljardiin tuon yläkaton vastuiden määrässä, niin sen lisäksi, kun tuossa ollaan mietitään, että mitä jos näistä aiheutuu Finnveralle luottotappioita, niin myös valtion luottotappiokorvaus kattaa näitä. Sen takia me ollaan hyvin, hyvin liberaaleja näissä kriteereissä, ja vakuuksia ei oteta ollenkaan näissä järjestelyissä, koska ne vakuuden ottaminenkin tuo lisää työtä niin pankin, yrityksen kuin Finnverankin prosesseissa. Fast Track-hakemuskanava avattiin vasta eilen. Eli vielä en osaa sanoa, kuinka nopeasti tämä prosessi toimii, mutta pyritään niin, että kun meillä on pankista luottopäätöstiedot, niin muutaman työpäivän aikana saadaan Finnveran kuittaus pankkiin, ja silloin yritys voi sopia rahoituksen nostosta pankissa. Ja sitten taitaa olla viimeinen tai toiseksi viimeinen slaidi, niin pyydän kaikkia seuraamaan viimeisimpiä uutisia ja mahdollisia muutoksia tuolta Finnveran nettisivuilta. Heti etusivuilla on nostettu tämä koronasuhdannetilanteesta aiheutuvat, koska meilläkin hyvin ketterästi tehdään jatkuvasti kehitystyötä, tuodaan uusia ratkaisuja
Eli tämäkin materiaali, mitä kävin läpi, eilen illalla on tämän päivittänyt ja tiedän jo, että tämän päivän aikana on tiettyjä muutoksia tulossa, eli erityisesti alkutakauksen ja PK-takauksen osalta kannattaa seurata muutoksia, jotka todennäköisesti tämän viikon aikana siellä tiedotetaan. Ja me tiedotetaan tietysti aktiivisesti pankkeja, koska nämä kaikki Finnveran takausratkaisut vaatii sen, että pankki on niissä se luotonmyöntäjä. Eli mennään sillä ajatuksella, että Finnvera takaa, pankit jakaa yhä. Ja tuossa vielä niin Finnveran puhelinpalvelu, sielläkin on jonkin verran ruuhkautunut, mutta jos on jotain kysyttävää Finnverasta, niin kehotan käyttämään noita puhelinpalvelunumeroita, jotta meidän asiakastyötä tekevät rahoituspäälliköt ja pääsevät tekemään näitä rahoitusratkaisuja. Tässä taisi olla se materiaali, mitä ajattelin tänään kertoa, ja muistutuksena vielä, että Finnvera takaa, pankit jakaa, eli tällä hetkellä suora luotonanto Finnverasta on suljettu, ja keskitymme näihin takauksiin, koska rahoitusmarkkina toimii vielä. Ja nyt niitä kysymyksiä on ilmeisesti tullut, en ole ehtinyt ihan kaikkia seuraamaan, mutta moderaattorilta sieltä varmaan tulee koostetta. Kyllä, kysymyksiä todella on tullut. Kiitos, kiitos Juha. Aloitetaan. Kysymys nyt. Kriisiytyneillä aloilla pankit ovat haluttomia neuvottelemaan PK-sektorin firmojen, esimerkiksi pienet kahvilat, kanssa, ja vaikka firman luottotiedot olisivat kunnossa. Onko yrittäjällä tällöin mitään tehtävissä? Me ollaan tiedostettu, me ollaan listattu jo viime viikon ja tämän viikon aikana kaikki ne ongelmakohdat, mutta yhä on niin, että pyydetään ensisijaisesti keskustelemaan oman pankin kanssa, muistuttamaan pankkia Finnveran 80% takauksesta. Mutta tilannetta seurataan koko ajan. Tässä vaiheessa meillä ei ole vielä tarjota Finnverasta mitään ratkaisua siihen. Mutta muistutan, että lyhennysvapaa pyynnöt on sellainen asia, mikä jokaisen yrityksen, jos ei ole vielä tehnyt, niin kannattaa tehdä. Se on se ensimmäinen toimenpide, kun ajatellaan rahoituksen puolella, millä turvataan sitä maksuvalmiutta. Ja tietysti kaikki muutkin ulos menevät kassavirrat tulee katsoa ja harkita hyvin tarkkaan, kun sisään tuleva rahaliikenne on pysähtynyt joillain toimialalla oikeastaan kokonaan. Hyvä. Ja vastaus tässä tulikin jo toiseen kysymykseen. Lyhennysvapaamahdollisuuksista myös kysyttiin. No sitten tämän tyyppinen tapaus. Yritys, jolla vuoden 2020 alku oli todella hyvä, liikevaihdon kasvua kuukausitasolla. Onko mahdollista saada tukea, vaikka niin sanotusti paperilla yrityksemme on heikkokuntoinen? Romahdus katkaisi ensimmäisen tuloksellisen vuoden investointien jälkeen. Ja samalla lisäkysymys kysytään, että miten Finnvera suhtautuu startup-yrityksiin? Joo, no tuohon on tyypillinen startup-kuvaus, eli liiketoiminta ollaan esimerkiksi juuri saatu käyntiin, on tehty valtavia panostuksia, on ne ollut sitten investointia tai kehityspanoksia, ja tulos on yhä tappiollinen, mutta normaali tilanteessa olisi ollut odotettavissa, että tuloskin alkaa kääntymään, eli normaali alkuvaiheen kuolemanlaakso. Tällaisessa tapauksessa, mikäli pankit sanoo, että ei täytä kriteerejä, ei tuota käsittelyyn, niin nämä on juuri niitä tapauksia, joissa voi tehdä hakemuksen sitten Finnveran sähköisessä asioinnissa suoraan Finnveraan. Ihan yhtä nopeata käsittelyaikaa näihin ei voida luvata, mutta lupaan, että ne kaikki katsotaan tapauskohtaisesti. Ja pyritään etsiä niihin selkeimpiin isoihin ongelma tavallaan markkinakatveisiin, missä markkinat ei pysty vastaamaan, niin Finnverasta ratkaisuja. Ja kertaatko vielä, miten pankin ja Finnveran välinen sopimus toimii, eli tämän 20% takausvajeen kanssa, että jos Finnvera takaa 80, niin kertaatko vielä, että miten se menee? Finnvera pankki myöntää luoton, niin Finnvera takaa 80%, niin silloin on pankin ja asiakkaan välinen keskustelu, että mitä mahdollisesti sille 20% edellytetään pankista vakuudeksi. Ja se on varmasti ihan niin kuin yrityskohtainen ja pankkikohtaista. Siihen en ota kantaa. Toiminimistä kysyttiin myöskin, että mitä tukea toiminimi saa.
Toiminimeä voidaan rahoittaa ihan samalla lailla kuin osakeyhtiöitäkin, ja hyvin paljon varsinkin alku- ja pk-takauksessa suuri joukko yrityksistä on toiminimiä, eli normaali rahoitus. Finverallahan ei ole mitään tukirahoitusta, vaan Finveran rooli on tässä julkisen rahoituksen kentässä olla se lainarahoituksen mahdollistajana, ja me takaamme siis pankkien lainoja. Meillä ei ole varsinaisia tukia. Ja vielä otetaan pari kysymystä. Oma pääomaehtoinen rahoitus on avain yrityksen selviämiseen osana kokonaispakettia. Onko työn alla esimerkiksi pääomalaina? Saksassa Finvera vastaava organisaatio takaa 90% midcapit mukaan lukien. EU sallii tämän. Miksi Suomessa 80% ja vain pienet ja keskisuuret? No, toistaiseksi 80% ainakin se on ollut yhteinen EU-säännös, ja se tulee tuolta ihan laista, mutta niin kuin ollaan nähty, niin lakiakin ollaan muutettu monen asian osalta. En tiedä tarkkaan, mitä kaikkea on valmisteilla, mutta nimenomaan kartoitetaan näitä eri puuteosa-alueita ja katsotaan, voidaanko tuoda jotain uusia ratkaisuja, ja siinä kehotan seuraamaan myös Finveran nettisivuja. Tiedotetaan niistä siellä myös heti, kun on jotain ratkaisuja joihinkin ongelmiin, mitä nykyisillä rahoituspaketeilla ei pystytä kattamaan. Pääomalaina on varmasti yksi, josta keskustellaan. Hyvä. Ja ihan viimeinen kysymys vielä kertauksena. Kuinka monta päivää rahoitustakauskäsittely kestää pankin yhteydenoton jälkeen? Näissä pienemmissä, eli alkutakaus ja pk-takaus, me ollaan pystytty vielä siihen, että seuraavana viimeistään sitä seuraavana työpäivänä meillä on päätös siitä ja voidaan toteuttaa se pankin ratkaisu. Fast Trackista ei ole vielä kokemusta, mutta muutama työpäivä aikaan pyritään siinä. Muuten pitää muistaa, että meillä on erittäin ruuhkautunut käsittely tällä hetkellä, eli joudutaan myös vähän priorisoimaan, eli akuutimmat tapaukset hoitamaan. Mutta niin vielä prosessit toimii ja pyörii, ja joka päivä tehdään uusia ennätyksiä siinä, kuinka monta rahoituspäätöstä ollaan tehty. Hyvä. Kiitos, Juha. Siirrytään seuraavaan esitykseen, ja vielä muistuttelen, että kun kysytte kysymyksiä chatissa, niin kysykää ne All Panelist ja Attendees kautta, niin kaikki näkevät ne kysymykset. Kiitos paljon. Kiitoksia oikein paljon, Juha Ketola. Ja seuraavaksi meillä tosiaan onkin vuorossa sitten Jukka Kohonen, ja Jukka Kohonen on Pirkanmaan ELY-keskuksesta ja hän kertoo meille ajankohtaisista ohjeista sekä rahoituksesta. Kiitoksia. Ja mennäänpä heti suoraan siihen ensimmäiseen kalvoon. Kalvoon jos vielä yhden eteenpäin. Lähdetään liikkeelle meidän kehittämispalveluista, joka ei ole nyt tällainen kriisirahoitustuote, mutta sen palvelun sisältöä ollaan viilattu nyt vähän tämän ajan hengen mukaisesti. Ja nämä palvelut on suunnattu toimintansa vakiinnuttaneille yrityksille. Siellä meillä on ollut noin 2000–3000 tämän tyyppistä palvelun käyttäjää vuositasolla Suomessa, Pirkanmaalla noin 500. Ja nyt tässä ollaan tehty sellainen muutos tähän, että nämä analysointi- ja konsultointipäivät, niin niiden hinta tullaan tiputtamaan 300 eurosta 30 euroon. Ja se, näillä tiedoilla se asetus astuisi voimaan huomenissa. Ja meillä on nyt ollut tuo hakemuspalvelu sen aikaa seis, koska me ollaan jouduttu tuossa tekemään vähän sen taustalla työtä niin, mutta hakemuksia otetaan joka päivä vastaan, päätöksiä ei ole pystytty tekemään. Sen verran muutoksia tullut myöskin siihen, että toteutus tehdään etänä. Aikaisemmin meillä on ollut siinä niin, että siinä ollaan vaadittu tiettyjä tämmöisiä tapaamiskertoja per yritys. Niistä joustetaan tämän tilanteen mukaan.
yhteydenottoja nyt sitten tässä me pyritään ottamaan suoraan konsulttiin asiantuntijan, ja ne löytyy tuosta yritysten kehittämispalvelut.fi-sivulta, ja sieltä analysointi tai konsultointipalvelut, ja sieltä ihan sivun lopussa löytyy asiantuntijat. Jos tulee meille kysymyksiä, niin Jukat Ojala ja Kohonen vastaa näihin asioihin sitten ja auttaa parhaansa mukaan eteenpäin. Ja nämä on sellaisia palveluja, että tässä omia palkkakuluja tai mitään muuta näihin ei voi sisällyttää. Tämä on ihan pelkästään tämmöinen asiantuntijapalvelu. Ja yhteydenottoja toivotaan ensisijaisesti sähköpostitse, koska me nyt tiedetään se, että riittävästi käsiä ei puhelinpalveluun saada millään niin kuin tässä aikataulussa rekrytoitua. Sitten seuraava slaidi, kiitos. Ja nyt tuossa on jo ollut slaidissa, tai noissa chatissakin ollut muutamia kysymyksiä liittyen tähän ELY-keskuksen palveluun, ja oikeastaan mä lähden tuosta de minimis-asiasta, joka tuossa muutama otte, tai yhdessä kysymyksessä ainakin oli, että onko se jo se 800 000 vai joku muu. Valmistelua tehdään, ja se tulee tuolta EU-tason puolelta, että sitä nostettaisiin tilapäisesti, kuten sitä ollaan aiemminkin nostettu, että se olisi jopa 800 000 nousisi, niin silloin meillä olisi enemmän näitä työkaluja yrityksille käytettävissä. Tällä hetkellä se on niin, että meillä on se 200 000 kuluva vuosi ja kaksi seuraavaa verovuotta. Mutta tähän itse tukipakettiin, niin ELY-keskukset on saamassa tämmöisen 50 miljoonaa euroa, ja tällä hetkellä eduskunta näillä tiedoin tekee päätöksen tällä viikolla. Tämä vaatii säädöspuolella vähän työtä, ja toinen neljättä meillä on sitten valtioneuvostossa käsittelyssä tämä asetusmuutos. Ja katsotaan, minkä näköisiä muutoksia tähän on sitten tulossa. Saan tuon seuraavan slaidin, niin kerro vähän tarkemmin. Tulee ehkä vähän toistoja, näyttää samanlaiselta kuin Business Finlandinkin tuossa, kun Sini alkaa esittelemään. Mutta meillä tulee nämä samat palvelut tai samantyyppiset palvelut, eli meillä on avustusta kehityshankkeisiin tukitasolla 80%, ja tällä hetkellä meillä se on ollut 50%. Ja tässä mä nyt korostan, että tämä ei ole käyttöpääomaa, että tässä mitä Juha aikaisemmin kertoi, niin Juhan ja Finveran palveluita tätä käyttöpääomapuolta, ja me ollaan sitten tässä kehityshankepuolessa mukana. Maksuennakko, jota meillä ei ole aikaisemmin ollut käytössä, niin nostetaan tuohon 70%, joka on vastaava kuin Business Finlandilla, on erittäin hyvä palvelu tässä, että saadaan heti niin kuin myöskin rahaa kassaan. Ja tämä maksuennakko muodostuu tästä tukitasosta, eli 80%. Jos vaikka hankkeen koko on 100 000 ja siitä 80 000 tulee avustusta, niin siitä 80 000 70%, eli 56 000 euroa tipahtaa etukäteen sitten tilille. Ja tämä on avustusta, tätä ei tarvitse maksaa takaisin. Palkkoihin ollaan saatu mielestäni hyvä vastaantulo näissä hankkeissa. Aikaisemmin meillä on ollut, tai tämmöisestä flat rateista puhutaan, tarkoittaa sitä, että on kustannuksia, joita ei erikseen tarvi eritellä. Niin se on ollut meillä noista palkoista, joita hankkeissa on ollut mukana, niin se on ollut 15%, mutta nyt se nostetaan 50%, että saadaan myöskin sen oman henkilökunnan palkkoja tuettua tässä mallissa. Vielä ei ole ihan tarkkaa tietoa siitä, että onko meillä joku katto tällä, kuten Business Finlandillekin on tuo 100 000, en siihen osaa ottaa kantaa. Meille tulee tähän samoin kuin PFL kevennetty hakemuslomake ja sähköinen haku. Ja tämä
on niin, että jos miettii vielä tätä nykyistä toimintaa, että eihän meillä nyt lakkaa tämä nykyinen toiminta tästä mihinkään, että meillä on olemassa käynnissä olevia hankkeita asiakkailla sekä tuossa maaseutupuolella että sitten yritysten kehittämispalveluissa, niin pyydetään asiakkaita ottaa ensisijaisesti yhteyttä sitten niihin asiantuntijoihin, joiden kanssa nämä hankkeet on käsitelty, ja meiltä löytyy joustoa noihin jatkoaikoihin ja maksatukseen. Siinä voidaan niin kuin tehdä ne ensimmäiset toimenpiteet. Ja tuosta aikataulusta nyt sitten, että missä aikataulussa tämä aukeaa, niin meillä on toive siitä, että me saadaan tämä haku auki tämän viikon lopulla. Ja päätöksiä me voidaan alkaa tekemään 2.4. jälkeen. Ja tämä 50 miljoonaa euroa on sellainen summa, että se on tuolla yhdessä kassassa, että siitä kilpailee nyt kaikki ELY-keskukset keskenään sillä, että miltä alueelta saadaan nyt sitten hakemuksia, niin sitä mukaan niitä päätöksiä tehdään, ja toki benchmarkataan nyt sitten Business Finlandin kokemuksia siitä, että minkä tyyppisiä hankkeita, ja myöskin vähän meidän välistä työn jakoa siinä myöskin sitten mietitään. Sen verran me poiketaan tuosta, jos hakee vähän eroavaisuuksia siitä, että meillä ei ole tätä MidCap-yritystä, sitä ELY-keskukset ei tue, se on Business Finlandilla. Ja tuossa tiedoksi siitä, että mikä se MidCap-yritys on sillä, että siinä on niin kuin se liikevaihto on alle 300 miljoonaa euroa. Se on se määritelmä siinä. Ja siihen menee aika iso joukko yrityksiä täällä Suomessa. Ja tuossa oli myöskin sitten se, en muista ihan tarkkaan enää sitä kysymystä, vastasiko Sini siihen, mutta kyllä me katsotaan niin kuin konsernissa sitten se, että jos on täällä vaikka pienehkö yritys vaihtaa 5 miljoonaa ja emoyhtiö on sitten vaikka semmoinen suuryritys, niin sen suuryrityksen mukaan se koko sitten niin kuin määritellään, kun ne lasketaan kaikki yhteen. Ja sitten seuraava sivu vielä, kiitos. Meitä löytyy myöskin sitten ELY-keskukselta omia sivuja, sillä että johon ihan etusivulle on niin kuin päivitetty tämä info. Sitten kannattaa myöskin seurata Team Finland-sivua. Palvelut tähän tilanteeseen. Ja voin vastata tässä, että ELY-keskuksen tuki on de minimis tukea. Kiitoksia Jukka. Otetaanko sitten chatista seuraavaksi kysymyksiä? Kiitos. Joo, otetaan chatista kysymyksiä. No, päällimmäisenä varmaan monelle ihan käytännön asia. Mikä on oikea tie löytää henkilö, joka neuvoo oikeanlaisen hakemuksen teossa ja osaa kertoa, millaista tukea hankkeeseen on haettavissa? Tässä oli Ojalan Jukanen, minun yhteystiedot oli tuossa kehittämispalvelujen yhteydessä. Me ollaan täällä ELY-keskuksessa se eturintama tässä vaiheessa. Hyvä. Ja sitten kysytään oikeastaan jatkokysymyksen, että pitääkö olla ihan valmiita suunnitelmia ja minkälaisia liitteitä on järkevää käyttää? Liitteistä en osaa tässä vaiheessa sanoa, että tarvitaanko liitteitä, mutta jos mahdollista, niin ensin yhteydenotto meidän, niin me voidaan katsoa sitten tässä vähän tarkemmalla silmällä sitten, että mihin suuntaan sitä hakemusta kannattaa viedä ja keneltä rahaa kannattaa hakea.
mutta erilliseen kehittämishankkeeseen, että yrityksen normaaleihin toimintoihin, niin meidän rahoitus ei sovellu. Voiko sä? Ja aika pikaisella aikataululla nyt tietysti näitä kehityshankkeita sitten pitää niin kuin tehdä, ja meillä on kyllä ymmärrystä siihen että nyt ne ei ole välttämättä kauhean pitkälle valmisteltuja. Hyvä, ja sitä täällä kysyttiinkin, että millaisista kehityshankkeista on kyse tämän avustuspaketin osalta, että pystyykö sitä kuvailemaan? Eipä oikeastaan pysty, mutta sanotaan nyt näin, että jos se nyt, ehkä mielukka miettäisin sen kuvailun siihen, että kun me saadaan niitä hankkeita tuohon työn alle, niin nähdään minkä tyyppisiä ne voisi olla, mutta kyllä tässä nyt on ainakin yhteydenotot, mitä minä henkilökohtaisesti olen saanut, niin aika monessa yrityksessä on ollut myöskin tällaista kehitysvelkaa, että siellä on ihan hyviä aiheita, joita lähtee niin kuin esimerkiksi digitalisaatioon liittyen, niin on ollut aika ihan hyvin tullut kyselyitä. Ja nämä on varmaan sellaisia asioita, joissa me voidaan olla mukana hyvinkin. Sitten semmoinen tarkennus tuohon, nyt vielä muistan noita kysymyksiä tuolta, mitä aikaisemmin tuli, oli toiminimestä ja nyt tiedetään se, että Business Finland ei toiminimille tätä häiriö- tai kriisirahoitusta myönnä, niin ELY-keskuksille ollaan valmistelemassa niin, että me voitaisiin tämmöisiä työnantajatoiminimiä me voitaisiin rahoittaa tällä häiriörahoituksella. Että semmoinen vastaantulo on niin kuin tässä valmistelussa. Ja toiminimiä ollaan pystytty tukemaan näillä kehittämispalveluilla jo aikaisemminkin, että siinä ei ole niin kuin muutosta. Koskeeko myöskin yksin yrittäviä tämä toiminimilinjaus? Toiminimilinjaus, jos ei ole työntekijöitä palkkalistoilla, niin tämän tiedon mukaan niin ei sovellu tähän häiriörahoituksen piiriin. Hyvä. Voiko sama yritys hakea sekä Business Finlandin tukea että ELY-keskuksen, ja jos voi, niin onko oltava kaksi erillistä kehittämishanketta? No, mä tein, Sini voi ottaa tuohon myöskin kantaa ihan suoraan linjasta siitä, että kahta häiriörahoitusta ei voisi hakea, ei ole, mutta ne pitää olla selkeästi eri hankkeet, että samalle hankkeelle niin kuin tuplatuki niin ei onnistu. Ja de minimis-rajasta kysytään, onko edelleen tuo 200 000 euroa? Se on se 200 000 tällä tiedolla, se on se 200 000, mutta valmistelussa on se, että se tilapäisesti nostettaisiin 800 000. Hyvä. Vielä lisäkysymyksenä yksin yrittävälle. Mitä neuvoisit yksin yrittäjälle, jos tämä tuki ei koske heitä, niin mitä neuvoisit tässä tilanteessa tekemään? Tässä tapauksessa niin mä neuvon ottamaan yhteyttä meihin, ja me voitaisiin katsoa vaikka noilla kehittämispalveluilla sitä yksin yrittäjän polkua, että minkämoisia toimenpiteitä siinä on. Me on tuossa avattu tuossa talousapupalvelussa, meillä on Yritys Suomi -palvelupuhelimen yhteydessä tämmöinen talousapupalvelu, tai sitä ollaan vahvistettu, niin voitaisiin tätä kautta katsoa sitten niin kuin tällaisten yritysten niin kuin jatkoaskeleita. Hyvä. Kiitos Jukka. Jatketaan seuraavaan esitykseen eteenpäin. Joo. Kiitoksia oikein paljon Jukka Kohoselle. Ja seuraavaksi tosiaan meillä on täällä vuorossa Sini Kahilaniemi. Ja Sini Kahilaniemi tulee Business Finlandista ja hän kertoo ajankohtaisista palveluista ja rahoitusinstrumenteista. No niin, tervehdys ja hyvää aamupäivää minunkin puolestani.
Tarkoituksena on nyt seuraavaksi kertoa sitten Business Finlandin ajankohtaisista palveluista ja uusista poikkeustilanteen rahoitusinstrumenteista. Ja toivon teidän kaikkien huomioivan, että ohjeistukset päivittyy jatkuvasti ja tarkentuu, ja ajantasaisin tieto löytyy Business Finlandin nettisivuilta, mutta ne, mitä nyt kerron, niin on tämänhetkisellä tiedolla selvillä olevia asioita. Mene vaan eteenpäin. Ja vieläkin eteenpäin. Eli ensiksi haluaisin painottaa 3 asiaa. Eli Business Finlandin peruspalvelut, eli kansainvälistymis- ja rahoituspalvelut, toimii normaalisti tälläkin hetkellä. Eli rahoitusta voi hakea normaalisti, sitä myönnetään normaalisti ja sitä maksetaan normaalisti. Eli siitä ei kannata huolehtia. Sitten meillä panostetaan joustavuuteen eri keinoin kaikissa mahdollisissa toiminnoissa, missä suinkin pystytään. Ja lisäksi, kuten tässä on aiemmat puhujat jo nostaneetkin esille, niin meillä on viime viikolla otettu 2 uutta rahoitusinstrumenttia käyttöön. Seuraava. No, mitä se joustavuuteen panostaminen sitten tarkoittaa? Se voi tarkoittaa myönnettyjen lainojen lyhennysvapaita ja rahoitusehdoille myönnettyjä lisäaikoja esimerkiksi. Se voi myös tarkoittaa, että käynnissä olevien projektien kustannuksia ja sisällön raportointiaikataulua tiivistämällä voi vaikuttaa esimerkiksi maksatuskierron nopeuttamiseen. Eli vähän useammin raportoimalla niin pystytään sitä maksatusta nopeuttamaan. Ja sitten mitä kysymyksiä on paljon tullut jo tähän mennessä, että onko mahdollista projektien aikatauluja viilata tai laina-aikoja muuttaa, niin niihin suhtaudutaan myös myönteisesti. Mutta se, mitä haluaisin tässä kohtaa painottaa, on se, että näissä kannattaa olla yhteydessä siinä kohtaa, kun asia on ajankohtainen. Se voi osalle olla ajankohtainen jo tällä hetkellä, mutta jos on pidempiaikaisia projekteja käynnissä, missä päättymispäivämäärät on vielä tuolla pitkällä edessä, niin ei ole syytä paniikkiin, vaan ehtii olla myöhemminkin yhteydessä näiden osalta. Eli tämä joustavia ollaan myöhemminkin kuin tässä ihan nyt vaan lähiviikkoina. Ja Business Finlandin nettisivuille on koottu vastauksia yleisimpiin kysymyksiin, mitä meidän suuntaan on esitetty näihin liittyen. Eli sitä kannattaa vilkaista, ja tuossa esityksessä on sinne sitten linkki, hyperlinkki suoraan. Seuraava, kiitos. No sitten näistä rahoitusinstrumenteista, eli viime viikon lopulla tosissaan julkaistiin 2 uutta häiriötilannerahoitusinstrumenttia. Ja se, mitä näissä 2 on yhteistä, niin ne on molemmat tuki-intensiteetiltään 80% avustusta, niin kuin Jukka tuossa aiemmassa ELY-keskuksen esityksessäkin mainitsi. Ja tosiaan se on avustusta, eli ei tarvitse maksaa takaisin. Ja rahoituksesta 70% voidaan maksaa ennakkona. Ja kuten tässä on aiemmatkin alleviivanneet, niin tulee kuitenkin se huomioida, että yrityksellä on pitänyt olla kannattavaa liiketoimintaa jo ennen tätä koronakriisiä, tai muuten sitä rahoitusta ei voida myöntää. Sitten se, mikä vielä yhdistää näitä molempia, on se, että nämä on de minimis ehtoista rahoitusta, ja hakijayrityksen tulee varmistaa, että siellä kumulaatiossa on tilaa, ja se on tällä hetkellä siis se 200 000 euroa kuluva ja 2 edellisen verovuoden aikana, mutta siitä uutisoidaan kyllä varmaan selkeästi siinä kohtaa, jos siinä rajassa jotain muutoksia tapahtuu. Eli ne oli ne yhteiset kriteerit. No sitten tämä esiselvitysrahoitus, niin siinä Business Finlandin tuki on maksimissaan sen 10 000 euroa, eli kun se on 80% avustusta, niin sitten se kokonaisprojekti voi olla maksimissaan sen 12 500. Ja tällä rahoituksella yritys voi selvittää ja suunnitella sellaisia toimenpiteitä,
joilla pystyy vähentämään liiketoiminnassa kohdattuja häiriöitä ja valmistautumaan häiriötilanteen jälkeiseen liiketoimintaan, eli selvittämiseen ja suunnitteluun. Ja sitten tämä kehittämisavustus taas, niin siinä Business Finlandin tuki on maksimissaan sen 100 000 euroa, ja yritys voi toteuttaa itselleen uusia kehitystoimenpiteitä, joilla pyrkii esimerkiksi ehkäisemään korjaamaan tämän epidemian aiheuttavia markkina- ja tuotantoketjuhäiriöitä. Ja sitä paljon kysytään myös, että pitääkö nämä hakea tässä järjestyksessä, että haetaanko ensin esiselvitysrahoitusta ja sen jälkeen tätä kehittämisrahoitusta, mutta voi hakea myös suoraa kehittämisrahoitusta, jos ne kehittämiskohteet on jo selvillä yritykselle itselleen. Siinä noin niin tiivistetyssä muodossa noin. Ja näistä löytyy paljon yksityiskohtia ja tarkennuksia sieltä Business Finlandin nettisivuilta myös. Seuraava, kiitos. Sitten tuosta käyttötarkoituksesta hieman. Eli mitä tällä rahoituksella voi tehdä ja toteuttaa ja mitä ei. Hyväksyttäviä kustannuksia on oman henkilöstön palkkakustannukset näiden selvitys- ja suunnittelutehtävien osalta. Ja lisäksi myös sitten ostopalvelut, jotka kohdistuu noihin selvitys- ja suunnittelutöihin. Ja tällä rahoituksella voi selvittää esimerkiksi uusia markkina- ja asiakastarpeita, pilotoida uusia ratkaisuja, rakentaa uusia kumppaniverkostoja tai organisoida uudella tavalla työtä tai tuotantoa. Mutta näiden kehitystoimenpiteiden tulee kohdistua yrityksille tai yritykselle uusiin asioihin. Eli ei voi olla, niin kuin Jukkakin sanoi omassa esityksessään, niin operatiivisen tuotantotoiminnan kustannuksia tai häiriötilanteesta aiheutuvien tappioiden kattamiseen tätä ei voi käyttää. Ja se, mitä meiltä on paljon kysytty, on se, että voiko perustaa verkkokaupan, niin ei voi. Me ei voida säädösten mukaan jakelukanavien rakentamista rahoittaa. Niin suoraan sellaiseen se ei sovellu, mutta muuhun kehittämiseen ja myöskään käyttöpääomasta ei ollut kyse tässäkään. Seuraava, kiitos. Sitten vielä lyhyesti siitä, että kuka tätä voi hakea, niin kaikki PK- ja midcap-kokoiset suomalaiset yritykset, joiden liiketoiminta kärsii tästä koronavirustilanteesta. Ja Jukka tosiaan mainitsikin tuosta, että miten midcap määritellään, niin midcapit on siis suuria yrityksiä, joka oma tai konsernin liikevaihto on enintään sen 300 miljoonaa. Ja toisin kuin ELY-keskus, niin Business Finland ei voi yksityisiä elinkeinonharjoittajia eli toiminimiä rahoittaa. Ja myöskään sitten säätiöt, yhdistykset tai julkiset organisaatiot ei kuulu tämän Business Finlandin rahoituksen piiriin. Mutta meidän normaaleista kriteereistä poiketen, niin rahoitettava yritys voi toimia ainoastaan kotimarkkinoilla. Seuraava. No sitten tuohon on koottu hieman linkkejä, mistä saa lisätietoja ja mihin olla yhteydessä. Yksinkertainen ohje on se, että rahoitusta haetaan Business Finlandin asiointipalvelun kautta, niin normaalitilanteessa kuin tässä häiriötilanteessakin. Ja siihen pääsee suoraan, sitten kun saatte tämän esityksen, niin siitä hyperlinkistä, ja se löytyy näppärästi Business Finlandin sivuilta myös. Hakuprosessi on hyvin kevyt ja yksinkertaistettu, ja siitä ei kannata huolta kantaa, että jos sieltä jotain puuttuu, niin siinä kyllä lisätietoja kyllä pyydetään tai pyydetään selventämään jotain, jos siellä epäselviä asioita on, että täydellistä hakemusta, tai sitä ei kannata pelätä, että hakemuksen tulisi olla täydellinen, vaan että ne tiedot, mitä siellä pyydetään, niin hyvin kirjoittaa, kun osaa, ja sitten jos sieltä jotain puuttuu, niin me kysytään kyllä lisää. Ehdottomasti kannattaa seurata
häiriötilanne rahoituksen nettisivua, niin kuin sanoin jo aikaisemminkin. Sinne tulee ihan jatkuvasti sitä mukaan, kun näitä hakemuksia tulee sisään ja vastaillaan kysymyksiin ja tehdään tarkennuksia ja linjauksia, niin sinne päivitetään niitä, eli sitä kannattaa aktiivisesti seurata. Ja siellä on myös tällainen vastauksia usein esitettyihin kysymyksiin, niin kannattaa ne käydä myös lukasemassa. Ja jos jotain kysyttävää erityisesti nyt näihin häiriötilannerahoituksiin liittyen on, niin poikkeusrahoitus@businessfinland.fi on sähköpostiosoite, josta voi tiedustella, ja puhelinpalvelu on myös, johon tuossa on numero, eli sieltä saa myös sitten lisätietoa. No, käsittelyajat on myös se, joka on herättänyt todella paljon kysymyksiä siitä johtuen, että hakemusmäärä on ollut valtava, eli parissa päivässä tullut lähes sama määrä hakemuksia sisään kuin meille tulee yleensä vuodessa, että ruuhkaa on, vaikka tehokkaasti sitä puretaankin. Ja ainoa, mitä käsittelyajoista voi tässä kohtaa sanoa, on se, että niitä käsitellään niin nopeasti kuin suinkin mahdollista. Siellä on paljon käsipareja niitä käsittelemässä. Ja niin nopeasti toimitaan kuin suinkin pystytään, kun tiedostetaan tämä haastava tilanne. Ja nämä käsittelyt menee vahvalla prioriteetilla, mutta siitä ei erikseen kannata kysymyksiä lähettää, että kuinka kauan tietyn hakemuksen käsittely kestää tai mikä on jonotilanne tai sen tyyppinen, koska siellä saattaa tietyn hakemuksen kohdalla olla vaikka lisätietotarpeita, ja jos lisätietoja pyydetään, niin yleensä annetaan jonkinlainen aika reagoida niihin, niin silloin käsitellään sillä välin jotain muuta, kun toinen toimittaa lisätietoja ja näin, niin se tilanne elää koko ajan, mutta niin nopeasti toimitaan, kun suinkin pystytään, ja jokainen näkee sieltä asiointipalvelusta itse sitä oman hakemuksensa tilannetta. Ja jos on näitä käynnissä olevia projekteja, niin niistä kannattaa olla suoraan yhteydessä sen projektin yhteyshenkilöön, tai sitten jos on nimetty asiakasvastaava, niin esimerkiksi häneen myös, mutta niissä käynnissä olevissa hankkeissa on aina joku yhteyshenkilö jo valmiiksi olemassa, niin sinne kannattaa olla sitten niissä joustomahdollisuuksissa suoraan yhteydessä. Seuraava. Kiitoksia. Kiitoksia Sinille, ja sitten voidaan varmaan taas siirtyä sinne chatin kysymysten puolelle. Kyllä vain. No, kysymyksissä päällimmäisenä on tietysti tämä käsittelyaika, ja siihen jo vastasitkin. Vielä kysyn, että onko kyse päivistä vai viikoista? En siihenkään nyt hirveän tarkasti ota kantaa. Varmasti osalla hakijoista kyse on päivistä, ja tässä koko ajan se hakemusmäärä kasvaa, ja päätöksiä on nytkin tehty jo valtava määrä. Niin viikonloppuna kuin loppuviikon ja viikonlopun ja alkuviikonkin aikana. Ja riippuen missä kohtaa on laittanut hakemuksensa sisään, ja jos ei ole ollut lisätietotarpeita, niin voi olla hyvinkin nopeasti saatavissa päätös, mutta jos esimerkiksi lisätietotarpeita on ja niitä pyydetään ja niihin vastataan, niin voi kestää sitten hieman pidempään, mutta kyllä niitä mahdollisimman nopeasti kyllä käsitellään eteenpäin, mutta sen tarkempaa ei valitettavasti pysty antaa. Ja välitän myöskin, chattiin tuli kiitoksia Business Finlandille, että päätöksiä on tullut tosi nopeasti, että kiitokset teille siitä. Sitten tuli kysymys, että T&K-rahoituksesta, että onko koronatilanteella vaikutusta tutkimuksen ja kehityksen rahoitukseen? Normaalisti toimitaan, eli niin kuin sanoin siinä aluksi, niin meidän rahoitus toiminta pyörii ihan normaalisti, että jos ei ole erityistä tarvetta juuri tähän häiriötilanne rahoitukseen, niin ehdottomasti niin
samat instrumentit kuin on ilman häiriötilannettakin on käynnissä, eli meidän T&K-rahoitus, ja siitä kannattaa olla meidän suuntaan sitten yhteyksissä. Ja vielä jatkokysymyksenä, että kysytään, että voiko T&K-hankkeiden tukiprosenttia nostaa? Tällä hetkellä mulla ei ole ainakaan tietoa siitä, että niissä olisi muutoksia, mutta tarkennellaan niitä sitten, jos semmoista tietoa tulee. Hyvä. Ja kysymys, miten oma pääoma, jos miinuksella, kannattaako hakea? Kyllä se aika hankalalta siinä kohtaa sitten näyttää, eli siinä kun arvioidaan sitä yrityksen tilannetta, niin jos oma pääoma on miinuksella, niin voi olla kyllä muodostua este siitä. Täällä myöskin kommentoidaan tai kysytään, että käsityksen mukaan myös yritykset, joiden liiketoiminta ei ole ollut kannattavaa, ovat saaneet Business Finlandilta tukea uusista ohjelmista. Haluatko kommentoida tähän? No siinä en tiedä, minkälaista tilannetta tuossa kyseisessä tarkoitetaan, mutta joka tavallisessakin tilanteessa me arvioidaan kyllä yrityksen valmiuksia kehittämishankkeisiin, ja siinä on monenlaista erilaista analyysiä, mitä siinä tehdään, kun näitä sisään tulleita hakemuksia ja rahoituskelpoisuutta arvioidaan. Niin. Hyvä, kiitos. No, meillä De Minimiksestä kysytään. De Minimis ei tälle vuodelle ole täynnä, viimeinen erä viime vuodelta saatu. Onko tämä este häiriötilanteen tuen saamiselle? Jos ymmärsin kysymyksen oikein, niin jos De Minimis-kiintiössä on tilaa, niin silloin pystyy rahoitusta hakemaan, mutta jos se tulee se määritelmä täyteen, niin sitten ei onnistu tämä meidän eikä ELY-keskuksen rahoitus. Ja vielä, onko Business Finlandin tuelle silta, onko Business Finlandin tukiasioille siltarahoitusta esimerkiksi Finveralta? Juha varmaan voi kommentoida tähän vielä tarkemmin. Mulla ei ole siihen nyt vastausta. Hyvä. Ja tosiaan vastaukset kaikkiin chatin kautta tulleisiin kysymyksiin ja ennakkoon tulleisiin kysymyksiin ilmoittautuessa, niin vastaukset löytyy piakkoin tämän tilaisuuden jälkeen niin Business Tampereen verkkosivulta, että vaikka ei tullut tässä käsiteltyä, niin vastaukset kyllä tulevat löytymään kanavistamme. Siinä varmasti päällimmäiset kysymykset. Katon vielä tuosta. Minkä päivämäärän perusteella De Minimis-kiintiöitä mitataan? Hakemuksen lähetyksen päivämäärä vai rahoituspäätöksen päivämäärä vai joku muu? Tuohon en osaa kyllä valitettavasti vastata, mutta linjoilla voi olla, että Jukka Kohonen saattaisi olla. Saanko sen kysymyksen uudestaan? Mä kirjoitin vastausta tuosta siltarahoituksesta tuohon chattiin, ja mä laitoin siihen tästä ennakkomaksuasiasta sen verran, että kun siinä on kuitenkin se 70% on sitä, tai maksetaan etukäteen, niin se on samaa kokoluokkaa kuin siltarahoitus on ollut. Eli mun mielestä siltarahoitus ei ole tässä tapauksessa relevantti työkalu. Hyvä. Eli tämä kysymys, mikä tässä oli viimeisenä avoinna, niin minkä päivämäärän perusteella De Minimis-kiintiöitä mitataan? Hakemuksen lähetyksen päivämäärä vai rahoituspäätöksen? Rahoituspäätöksen päivämäärä ja sitä kaksi seuraavaa verovuotta. Mä otan esimerkin niin, että jos nyt tilinpäätös päättyy joulukuun lopussa, teillä on vaikka päätös tehty joulukuun ensimmäinen päivä, niin se kuluva vuosi on se yksi kuukausi ja seuraavat kaksi verovuotta. Sen jälkeen se mätänee se päätös sieltä pohjalta.
Hyvä. Ja jatkokysymys, onko de minimis tuki konserni vai yrityskohtainen? Konsernikohtainen. Ja vielä ihan vihoviimeinen ehditään ottaa, mistä yhdistykset voivat hakea rahoitusta? Ja aika vaikea yhtälö. Ei, nämä julkiset, ainakaan nämä avustuspainotteiset elementit, eli se mikä ELY-keskuksella ja Business Finlandilla on, niin ei taivu tuohon. Sitten on pankki. Muuten ei oikein, meidän rahoitus ei valitettavasti tuohon käyttötarkoitukseen sovellu. Kiitos. Tällä hetkellä ei voida ottaa enempää kysymyksiä vastaan, kello käy. Kiitos Sini, kiitos Jukka. Mennään eteenpäin. Kiitoksia tosiaan sekä Sinille että myöskin sitten Jukalle vielä Pirkanmaan ELY-keskuksesta, joka tuli tänne vielä vastailemaan myöskin kysymyksiin. Ja seuraavaksi ja viimeiseksi meillä on täällä vielä vuorossa sitten Pasi Mäkinen. Ja Pasi Mäkinen on Pirkanmaan yrittäjistä ja tulee kertomaan meille tukirakenteista yrittäjille. Ja laitetaan Pasille vielä äänet päälle. Hyvää huomenta kaikille Pirkanmaan yrittäjistä. Tässä on aika paljon asioita tapahtuu koko ajan. Tulee yrittäjiltä paljon kysymyksiä erilaisista asioista. Ja mä ajattelin, että hyvin tiiviisti käyn läpi teille kaikille sen tietopaketin ja paikan, mistä erilaista tietoa löytää ja mistä erilaista apua löytää. Mennään seuraavaan slaidiin. Me yrittäjissä ollaan koottu yksi sivusto, löytyy Suomen yrittäjien alta, kaikki koronasta yrittäjille. Me tehdään jatkuvasti aktiivista työtä valtiovaltaan päin siitä, että yrittäjän asema paranisi tässä tilanteessa. Ja itse asiassa kaikki nämä tukitoimet, mitä on tehty, niin ne on ollut myöskin yrittäjien tavoitteena. Itse asiassa kaikki toimenpiteet lähes, mitä on ajettu, niin on myöskin saatu läpi. Isoja kysymyksiä, mitä meille eniten tulee, niin on yrittäjän työttömyysturva. Ja toinen on sitten tämä YT-lain muutos 14, tai ilmoitusaika 14 vuorokaudesta 5. Ne on kaikki ollut yrittäjien agendalla, jota on ajettu, ja ne saatiin läpi. Tosin on tullut niistä kysymyksiäkin, mutta valitettavasti ei vielä osata sanoa, koska valtioneuvosto teki viime viikon torstaina päätökset, ja nyt ne on lakivalmistelussa ja tulee tässä viikon kahden sisällä sitten tarkempaa tietoa. Mennään eteenpäin. Meillä on sivusto, jossa on paljon tietoa yrittäjälle siitä, että mitä korona tarkoittaa siihen oman yritystoiminnan pyörittämiseen. Ensinnäkin me koko ajan tuotetaan tuoretta informaatiota siitä, että mitä tarkoittaa, minkälaisia asioita on menossa, mitä on tulossa, ja se löytyy kohdasta tuoreimmat uutiset. Meillä on koottu asiantuntijoiden paketti työnantajayrittäjille, mitä tarkoittaa lomauttaminen, mitä YT-laki, mitä sairastuminen työntekijälle, karanteeni, matkustaminen, työsuhteen ja palkanmaksuun liittyvät asiat, työturvallisuuteen, etätyöhön ja niin edelleen. Löytyy merkittävä paketti yrittäjälle siitä, että mitä tämä korona tarkoittaa ja minkälaisia asioita. Meillä on neuvontapalvelut maksuttomat yrittäjälle, palaan niihin vähän myöhemmin, mutta ihan keskeinen asia tuossa on usein kysytyt kysymykset, ne arkiset kysymykset, mitä meidän noin 115 000 jäseneltä tulee. Me on koottu niitä paketiksi, jossa voitte aina käydä katsomassa, että löytyisikö sieltä vastauksia niihin teidän arkisiin haasteisiin. Ja palaan Pirkanmaan. Yrittäjät on myöskin rakentanut yhdessä yhteistyökumppaneiden kanssa palveluita, neuvontapalveluita tänne
alueelle. No, tässä tuli aika paljon asioita rahoituksesta, ja nämä kaikki tieto myöskin löytyy täältä sivuilta. Meillä on verottajan kanssa tiivistä yhteistyötä ollut, siellä on verotukseen liittyviä kysymyksiä, mitä erilaisia yrityksen sopimuksiin liittyviä asioita tämä korona on vaikuttanut, talousvaikeuksia ja minkä tyyppisiä erilaisia korvauksia on mahdollista saada, ja sekin löytyy tältä sivustolta. Mennään eteenpäin. No sitten tietysti me kerrotaan, mitä koko ajan teemme, minkälaisia tietoa asiaa tapahtuu, ja sitten, että yrittäjät pysyvät ajan tasalla. Ja sitten tosiaan tässä on hyvin paljon erilaisia tietoiskuja, löytyy videoina neuvontaa siitä, että mitä pitää tietää koronaviruksen vaikutuksista työsuhteeseen ja muutenkin yleisesti yritystoimintaan. Ne on saanut aika hyvää palautetta, että sieltä kannattaa käydä katsomassa. Meillä on nyt kampanja menossa, että koska pienet yrittäjät erityisesti on nyt pulassa, ja me yritetään omalta osaltamme viestiä, markkinoida sitä, että nyt kannattaa ostaa pieniltä yrittäjiltä, auttaa pieniä yrittäjiä, ja tämä on iso kampanja menossa. Tähän liittyen niin ollaan myöskin tänne Pirkanmaalle valmistelemassa yhteistyökumppaneittemme kanssa vähän omaakin kampanjaa, mutta sitä ei nyt vielä ole kauheasti tietoa, koska sitä ollaan tekemässä, mutta se on piirustuslaudalla koko ajan. Mennään eteenpäin. Mennään seuraava slaidi. Niin tästä vielä mennään tähän. Elikkä no, tässä on slaidi, mistä nämä samat asiat löytyy, että voitte käydä siellä www.yrittäjät.fi ja kautta koronasivulla, niin sieltä löydätte tosiaan kaiken tämän informaation. Siellä on valtava informaatiopaketti kaikista erilaista yritystoimintaan liittyvistä kysymyksistä, mitä tämä korona tulee vaikuttaa. Mennään eteenpäin. No, Facebookissa on tällä hetkellä yrittäjien tukiryhmä. Meillä on Suomen yrittäjien lakineuvonta, vastaa Facebookissa 15-20. Siellä on Elon asiantuntija yrittäjäeläke- ja työntekijäeläkelain mukaisiin kysymyksiin. Finveran rahoitusasia asiantuntija on aamupäivisin paikalla. Työttömyysturvaneuvontaa Suomen yrittäjien työttömyyskassa antaa 13-16 Facebookin kautta. Lisäksi täällä ryhmässä päivystää psykoterapeutti. No, täällä on myöskin talousapu, joka tuossa jo mainittiin, mutta sitten talousapu on neuvontapalvelu Yritys Suomessa, joka sitten antaa tämmöistä talous- ja velkaneuvontaa yritykselle. Tuossa on puhelinnumero. Suomen mielenterveysseura pitää yllä valtakunnallista kriisipuhelinta. Ja tuossa on myöskin heidän puhelinnumeronsa. No sitten meillä mennään eteenpäin, niin Pirkanmaalla, nyt täytyy sanoa, että Pirkanmaalla me koko ajan vahvistetaan tätä palvelua ja rakennetaan yhdessä tähän koronaan liittyviä palveluita, erilaisia tukipalveluita yrityksille, johon voi ottaa yhteyttä. Meillä on nyt olemassa Pirkanmaan yrittäjien ja Pirkanmaan yrityskummien yhteinen tukipalvelu. Siinä on mukana Kela, verottaja, Tampereen kaupungin sosiaalitoimi, siinä on velkaneuvonta, Finvera, Nordea, OP, ELY-keskus, TE-toimisto, Suomen mielenterveysseura, siinä on seurakuntayhtymä, siinä on myöskin syöpäyhdistys ja A-kilta. Ja puhelinyhteys tuohon numeroon tai netin kautta Pirkanmaan yrittäjien sivuilta, niin siitä saa apua. Tällä hetkellä tässä palvelussa saa tukihenkilön Pirkanmaan yrityskummeilta, mutta myöskin me ollaan nyt vahvasti keskitytty tässä myöskin tähän ihan puhelinneuvontaan, jotta yrittäjiä voidaan auttaa. Pirkanmaan yrittäjillä on neuvontapalvelu, jossa on noin 30 valtaosa asianajajia.
niin me jäsenille, josta saa ihan sitä arkista yritystoimintaan liittyvää juridista apua. Meidän sivusto, josta myöskin voi löytyä vastauksia. Ja sitten kaikkein tietysti yksi keskeinen on Suomen yrittäjien neuvontapalvelu, jossa on toista sataa asiantuntijaa, jotka myöskin antaa tuossa slaidilla näkyvässä numerossa neuvontapalvelua. Eli voidaan sanoa, että tässä on aika paljon nyt tapahtunut, hyvin paljon on neuvontaa tarjolla, tai ehkä se paras katsoa sieltä www.kaikkikoronastayrittäjälle, koska sieltä löytyy ne viimeisimmät tiedot. On se sitten siihen työttömyysturvaan, jota valmistellaan, tai sitten YT-lain muutoksiin, tai mihin tahansa muuhun, niin kaikkeen niihin sieltä löytyy vastauksia. Kiitoksia. Kiitoksia Pasille, ja oliko vielä tullut kysymyksiä chatista? No chatissa on kysymyksiä. Ehkä semmoisen kysyisin tässä vielä, että teillä oli todella kattavasti nyt puhelinneuvontaa tarjolla, niin mitä jos linja on ruuhkautunut? Voiko jättää yhteystiedot ja palata, te palaatte takaisin vai pitää? Kyllä netin kautta. Otetaanko sinnikkäästi yhteyttä? Kannattaa ottaa sinnikkäästi yhteyttä ja myöskin netin kautta voi esimerkiksi Pirkanmaan yrittäjän sivujen kautta ottaa yhteyttä. Ja sittenhän on tuo Facebook-ryhmä, joka on ihan keskeinen, jossa voi käydä sitä keskustelua, jos on omia haasteita yritystoiminnassa. Näin. Kiitos paljon. Mennään eteenpäin. Kiitoksia oikein paljon Pasille. Joo, meillä alkaa olemaan aika lopussa tässä pikkuhiljaa, joten annetaan vielä loppupuheenvuoro Business Tampereen Niina Immoselle. Lämpimät kiitokset kaikille meidän puhujille ja webinaaria seuranneille osallistujille sekä täällä webinaarin puolella että siellä YouTuben puolella. Ja muistutan vielä, että kaikkiin kysymyksiin pyritään löytämään vastaukset ja vastaukset tullaan kokoamaan Business Tampereen verkkosivuston ihan etusivulta löytyvän linkin taakse. Ja keräämme siellä sekä webinaarin että YouTuben että etukäteen ilmoittautumisten kautta saapuneet kysymykset ja pyrimme etsimään niille oikeat vastaukset. Seuraava webinaari yhteistyössä näiden samojen kumppaneiden kanssa järjestetään 2 viikon kuluttua, eli keskiviikkona 8. päivä huhtikuuta samaan aikaan kello 10 alkaen. Eli tervetuloa teille kaikille myös silloin mukaan kuuntelemaan ajan tasaisin tieto sillä hetkellä yrityksille suunnatusta kriisirahoituksesta. Tuohon webinaariin ilmoittautumislinkki tullaan lisäämään tämän päivän aikana tuonne Business Tampereen nettisivuille. Ja vastaavalla tavalla myös silloin on mahdollista sitten osallistua myös YouTube-kanavalla tuohon webinaariin. Business Tampere tulee järjestämään tässä myös muita ajankohtaisia webinaareja eri kumppaneiden kanssa, eli kannattaa seurata meidän tiedotusta joko meidän verkkosivuilta businesstampere.com tai sitten tilaamalla esimerkiksi meidän uutiskirje. Eli isot kiitokset vielä kaikille ja haluan vielä toivottaa teille oikein mukavaa viikon jatkoa. Kiitokset.